ja boy on hereillä. Kello on, jos tää siis tarkentaa, koska mä en tiedä, koska tää on GoPro. Tää on vitun GoPro Hero 3, missä ei oo näyttöä, niin mä en tiedä, mitä mä kuvaan. Mut kello on 6.22, tiettekö te miksi? Koska aikainen lintu madon nappaa. Ei oikeesti, se on sen takia, että mä en oo mennyt vielä nukkumaan. Voisiko joku verkkokauppa tai joku laittaa mulle kameran, tää vittu akku kestää noin 30 minuuttia, vittu. Tosiaan, te tulitte tänne katsomaan sitä rikasta high lifea. Okei. Okay. Ensinnäkin vitun kartano. Toisekseen, tää on yrityslahja. Siinä lukee, tää on Gucci-tason huppari. Okei. Okay. Meillä on täällä tasku. Täällä taskussa on reikä. Tähän reikään pystyy laittamaan kuulokkeet. Se kuulokkeet menee tänne näin. Ne pysyy piilossa. Se on äärimmäisen kätevä, koska mulla on tää auksiportti ollut varmaan 2 vuotta rikki, niin mä en pysty käyttämään sitä, mutta hashtag unirytmikään menee kauppaan, joka aukeaa 7:00, koska se on lähinkauppa, mikä on auki, ellei aja Toijalan ABClle. Tässä on semmonen high life koira. Tää Pucci ei oo mikä tahansa Pucci. Tää tuli suoraan Hollannista ja maksoi 1 500 €, kuten varmaan näette. Samoihin aikoihin, kun mun äiti oli ostamassa tätä koiraa, mä kysyin, äiti, saanko mä salikortin? Ja mun äiti sanoi, ei, me ostetaan koira. Oi maamme Suomi, sulo Pohjola, makallisiisien. Vittu mikä vitun persereikä ihan oikeesti. Kuten saatatte tietää, mut tunnetaan extreme-lajeista. Mä en löytänyt pipoa, joten mä käytän huppua. Tosiaan tänään meillä olisi täällä tää vessan esittelyvideo. Täällä on tosiaan toi putket vähän vuotanut. Mut tässä on mun pönttö. Hyvin. Ja tästä mun mielestä tässä kamerassa on se hyvä puoli, että tää on ollut nyt vähän päälle 2 päivää laturissa. Ja tästä on mennyt nyt jo puolet akusta. Se on mun mielestä hyvä ominaisuus. Right there is where I smoked my first dank kush. Very dank. Very, very bad. No drakkous, kiddos. Tässä näin on mun isäukon, isin, hienokämppä, 6/10. Siinä on sen auto, mikä maksaa enemmän kuin toi talo. Ja. Tossa on se YouTube ja IG. Sitten mun sormet ei napsu. Käykää seuraile. Ymmärrättekö sä nyt tän tilanteen vakavuuden? Tää aukee 8:00 ja kello on 8:58. Ja boy, on saapunut kotio. Vittu että väsyttää. Pitäis varmaan mennä nukkuun kohta. Kello on nyt 7:50. Pepe nukso alkaa heräilee. Huomenta Pepe. Mutta nyt me tehdään ruokaesittely. Mä en tosiaan saanut kaikkea ostettua, koska me joudun menee vaan huoltoasemalle, koska toi ei ollut auki se siva. Koska netissä luki, että se aukee 7:00, mutta se aukee 8:00. Eli tässä on tää pirkka mansikkajuoma. Tää makso 1,60 €. Ja se maistuu ihan hyvälle. K-kaupassa tai K-marketissa on niitä 60 sentin mansikkajuomia, ne maistuu paljon paremmalta. Ja sitten on tää vitun absurdi. Tää vitun patonki, mistä mä oon syönyt suurimman osan, maksoi 5 €, 10 senttiä. Ja tässä on vielä väärä patonki. Tuossa lukee meatwurstipatonki, mutta tää on kinkkujuusto. Täällä ei oo ollenkaan meatwurstia. Okei. Onko tää hyvä patongiksi? Se on semmonen ihan ok. Onko tää hyvä 5 €, 10 sentin patongiksi? Ei. Mä haluan vastata, kun tosi moni on kysynyt, että Jusu, onko sä vieläkään missään koulussa? Tosiaan kaikille, jotka ei tiedä, mä oon 01. Mä täytän tänä vuonna 17. Tosi joulukuussa vasta. Mut lähdettiin pihalle amiksesta. Tos jossain vaiheessa samoin kuin mun tyyliin 4 kaveria. Mistä 2 heitettiin pihalle samalta luokalta kuin mä. Siellä normaalisti hammiksessa menee sille, että 3 varoitusta ja saat ulos. Mutta mä kerkissä samaa yhden. Mä olin tosiaan 8 kertaa myöhässä sen 3 kuukauden aikana. Tosin oli suurin osa joku semmonen 2-3 minuuttia, kun mä en tiennyt missä mun luokka oli. Mut silti tuli 8 myöhästymistä, siitä tuli 1 varoitus. Mikä tarkoittaa, että 24 myöhästymistä olisi niinku pihalle koulusta. Mä kerkissä samaa vain yhden varoituksen ja silti mut heitettiin pihalle. Syytä mä en silleen tiedä tähänkään päivä asti, mut tosiaan sossuilla on käyty nyt varmaan, vai onks ne sossuja, mä en oo varma. Mut jotkut vittun työntekijät, mä oon käynyt niillä nyt 2. Kummatkin kerrat on mennyt, sun pitää mennä johonkin, mut me ei voida viedä sua mihinkään, mut sun pitää mennä johonkin, mut meillä ei oo mitään mitä sun pitäisi tehdä, mut sun pitää mennä johonkin.
Ja tota, joo. Mut kyllä mä meinaan sit jatkaa opiskeluja. Tän on tosiaan vuoden erotus. Että niinku ensi lukuvuonna takaisin kouluun.